sinne mettään sitten. Kakkoskerrokseen siihen ylös. Onko kuinka paljon pitempi matka tuohon taululle vai susta sama? Käy, käy! Joo. Kuulostaa sitä kuin minikanin lampu. Vai se... Tää on joku vähän reilu 50 lakia sekunnissa. Joo, GAU 8. Vähän voi ampua 2 sekuntia. On tämmösiä pirun hauskaa kuin perisellä. Mitä sä teet noin? Siis onko sulla on tuplasektori? Joo. 10 sulla yhteen rattaat ja... Joo. Mä oon yrittänyt saada vaan sen ja ei hitaamassa nopeammassa. Joo, tässä on ihan jees tää semibiive. Mitä? Vittu mä en oo saanut. Pitäis tuoda ase sulle, että saat laittaa. Mitä osaa? On ollut vähän liikaa aikaa mulla, niin tää on lopputulos. Ei mulla enää hirveästi aikaa kyllä. En mä tiedä, vissiin ammuu ne kaikki. Mäkin vähän. Mutta taisin vähän säikäyttää nyt tässä äsken. Ehkä vähän. Tippa! Tippa! Minä! Tänne! Det gör på sauna. Bara i den. Musta tuntuu, että varmaan tulee tuolta ihan laidasta. Häh? Missä on? Pekka, missä niitä on? Onks niitä siellä? No pysy vaan siinä ja ilmoita, jos sieltä tulee. Mihin ne jäi? Arvaa sinne pusikkoon, kun se hammuit. Vaa! Jaakko! Mitä? Dörp, dörp, dörp. Kalliolla Kukkulalla. Siellä on ainakin yksi meikäläinen on tuossa tornin luona suojaamassa. Tuolla on tuolta ammuta hallin väärässä tuossa. No niin se. Se kuitenkin syöttää kaiken. Kyllä. Ei se niinku mitään syöttöhäiriötä. Ei niin. Vittu mikä laidassa. Mulla on vielä tuo 2000 kunnan rumpulikas, mutta se on vähän liian epäreilu jo, niin mä käytän nyt näitä midei. Se lasket paljon sulle roffi tossa. Vähän reilu 50, kun on akku täys. Tää on nyt varmaan joku tasan 50 ehkä. Tässä on lehet vaan se 100. Niin, mutta eihän tuommoinen varmaan voittu aika hirveä saa ketteltä, että aika oikeesti. Ketä ampuu kukkua? En sieltä uskalla tulla, kun mä vähän väliin roiskosen sinne. Dörp, dörp. Häh? No, yleensä sieltä tulee. Ei, mutta tuossa on tässä ees omiin.
ei oo. Niin siis pelin alussa ne usein lähtee tuolta. Se vissi yritti hallin päätyä sitten. Eikä ne saattaa olla siellä jossain pellolla. Mut hei, kato sit tätä ketä ammut ihan tarkkaan. Vittu on tunnelma. En tiiä, sä raksat eteenpäin. Sisäpielessä tulee joku en tiedä omaa vai hyvä. Keltainen ja nauha! Se oli vissiin tippunut, mutta sillä ei ollut esillä sitä raatoliinaa. Niin, en tiiä. Se nosti käden ylös, kun mä rupesin ampua. Kummatkin päätti ampua mun aseen vaan aina ei vaan kuulu sitä. Varmaan tippuneet, mitä siitä käveli. Tonne kävelee punaisia nyt tonne kummuille. Vois varmaan melkein itekin lähteä sinne, kun ei ne tänne tuu enää. Punaisia kävelee siellä kumpujen punaisia kävelee ihan tuot kummun reunasta nyt sinne etenee. Suojaa niitä sitten kummun. Tuossa äijä. Mä menen tossa rampuun alle. On, erittäin todennäköisesti. Ihmettelee, jos ei oo. Tosta piti kauhean nopeasti juosta, koska on naamallaan mulle tuossa. Joo, siitä on paljon sinun juttuja vedettyä. Voisin kyllä melkein lähteä tästä kävelemään. Nyt joku ampuu mut. Se punaisia etenee tuolta ihan kumpujen tuolta vasemmasta laidasta. Mä en tiedä miten pitkällä ne on. Eteenpäin! Sinne vaan. Ei nää kukkulla mitään liikettä! Kukkuloilla on punaisia! Kukkola punaiseen! Entä Kukkulainen? Onko? Saatana. Missä siellä? Äsken että näin ja... Ei voisit voinut ampua yhden äsken. Tuolla. Pidättekö se tästä tuolla? Odotat siitä järveen! Punainen taas sieltä! Täällä menee tippunen! Siellä hetkinen. En mä oikein osaa kuvailla, mutta no sieltä. Vittu, multa loppuu yhtä akku saada. Oo, mut mulla on akku. Tai siis, jos mä vaihtan tästä.
pelialueen nurkassa. Varmaan kuin yksi jätkä kyllä elää. Osuma! Teppono! Teppono!